välillä mitä koto tapahtuu, mutta täällä on jonkun verran mennyt jotain pitu punahulkan kuvia mielenvikasta. Täällä on sitten mielenkiintoisempaa. Todella kolmiulotteisia. Näin muutamia mainitakseni. Aiheet on eronkoit, näitä pitäisi kyllä saada ihan niinku tehdä. Mites täällä voidaan? Just. Local dimming on ihan vitun mahtava tässä. Se valaisee tiettyjä kohtia. Sen huomaa heti kun tämän kyllä, että mitä se niinku miettii. Ja voin mä siitä vaikka yksityiskohtia alkaa katsoa, ja täällä on ihan vitu kamali niitä.